Termos. Ja tervetuloa tänne Pikkumatin efektinurkkaan jälleen kerran. Ja tällä kertaa meillä on luvassa vähän jotain erilaista, vähän jotain vanhempaa systeemiä. Nimittäin tuli tuossa katsottua toi viimeinen taistelu Venuksesta, joka on siis 2010 valmistunut Trash Video Insane Bastards ja Blood Ceremony yhteisproduktio. Ja tää oli semmonen avaruusfilmi, mitä me oltiin pitkän aikaa haluttu tehdä. Ja mietittiin, että nyt meillä voisi olla puitteet siihen. Ja hauskaa olla pitää, niin siihen piti tehdä vähän hölmöilyitä. Ja yksi oli tämmönen, että niistä piti olla yksi miehistön jäsen, oli tietysti Robonautti. Eli robotti. Ja se robotti piti valmistaa. Ja tehtävä lankesi onnekseni minulle. Ja noin. Sitä sitten ruvettiin Samin kanssa rakentelemaan, ja taisi olla kesää 2010. Ja mä en muista, saatiinko me jonkunnäköistä ohjeistusta meidän ohjaajilta, Villeltä ja Tommilta, mutta jos saatiin, niin se varmaan oli jotain, että koska elokuva on visuaalisesti vähän niin kuin semmoista 60-luvun avaruuselokuvaa, niin myös robotin tuli olla sitten jotain tähän tyyliin, niin se oli oikein kiva, että siinä sai olla sitten vähän kulmikkuutta ja muuta. Ja tää, niin mielestäni sitten tuli oikein mainio robotti, ja sen kanssa oli tosi hauskaa. Ja nyt mä näytän teille kaikennäköisiä tekovaiheita siitä, ja sitten pikkusen backstage footagea sieltä kuvauspaikoilta. Niin että aletaanpas tekemään robottia. Elikkä robotin rakentaminen aloitetaan tietysti ainesosien hankkimisella. Tässä käytiin jossain supermyynnissä hakemassa ämpäri, vähän spraymaaleja, T-sihtejä, raastimia, grillialustoja, kontaktiliimaa, kärpäslätkiä. Jotain tämmöisiä nastoja oli. Ne taisi olla kalleimmat osat tätä, mutta niillä sai hyvin pahvia sitten kiinnitettyä toisiinsa, muotoiltua vähän, kun me kerättiin erilaisia tämmöisiä karkkilaatikoita ja kaljakoreja, miten kaiken näköisiä oli, niin tähän tykötarpeeksi, ja Samin kanssa sitä sitten tässä kuumana kesäpäivänä parvekkeella rakenneltiin. Tässä on sitten Samilla toi ämpäri päässä, siinä on T-sihti tähän raastin, ja sitten siinä oli jotain vanhoja painemittareita, mitkä siihen liimattiin tai ruupailtiin kiinni. Spraymaalilla kun väriää, niin kaikki näyttää ihan oikealta, eiks niin? Siinä robotti alkaa hahmottumaan. Toimii myös lähikuvissa. Rintapanssariin löytyi tämmönen hieno ikivanha Casion taskulaski, joka oli pakko saada siihen. Ja jalassa sillä on jotkut vanhat lampunvarjostimet jostain teollisuushallista. Tuleva sukupolvikin kävi meitä ihmettelemässä, että robotit tulee. Ja sitten jotain vanhoja jääkiekkovarusteita, taisi olla noin polvisuojat ja tommoset, niistä tuli sitten käsi. Ja tietysti tuolla robotilla on sitten tuo päällään tommonen samanlainen astronautihaalari kuin näillä muillakin sankareilla. Tämä pukemisprojekti oli aina tosi kiva. Se oli kaikkien lempivaihe. Piti olla tosi varovainen, ettei se mene rikki. Sen lisäksi oli viritettynä vielä monenlaisia jouluvaloja tuolla sisällä. Ja sitten ihan itse tehtyjä ledejä, tommosia, jotka oli tehty vilkkuledeistä. Morjens. Sä oot taas 4 viikkoa odottanut tätä hetkeä. Mä oon just tätä hetkeä mä oon odottanut. Voi jumalauta. Pääsit fiiliksiin. Tarvii vetää noin ledit päälle. Järjestelmä ok, muistipankki ok, yhteyslinkki ok. Kuvauspaikalla toinen ohjaaja Tommi Salama duppasi ton robotin puheet, ja yksi tipi oli sitten toi robotin näyttelijä. Robotti voi tehdä pientä nykimistä siellä. Sä mittailet asioita, just näin. Robotti ei komennettu kauheasti kävelemään, koska sillä oli tosi vaikea kävellä. Nää lampunvarjostimet ei ollut kauhean ergonomiset kengät. Ja niistä kuuluu myös mielenkiintoinen ääni. Sanoit, että robotti lähtee eteenpäin. Jaa. Robotti voi lähteä.
Ei se päässyt juuri ollenkaan eteenpäin noin. Kuka nauraa? Joo, kiitos! Millähän nuo äijät kuvittelee, että tuo robotti pääsee tuollaisessa maastossa? Robotti näytti jo niin pahalta, että osaa poikki. Joo, mä koetan olla kaatumatta. Okei. Okay. Action! Kamera käy. Kyllä Tipi silti hyvin suoriutui tästä robotin näyttelemisestä ja saatiin elokuvaan myös massiivinen lopputaistelu. Hyvä. Se oli tosi hyvä ja Savu oli just hyvä. Kunnes sitten lopuksi kuitenkin robotille käy huonosti. Ouch. Niin on tällä hetkellä 0%, olkaa hyvä. Mutta tosiaan kannattaa katsoa toi leffa, että näkee mihin tää kaikki johtaa. Noin tuli rakennettua hieno robotti ja sitten perään tuhottua se. Mutta enpä spoilaa enempää, koska mun mielestä teidän kaikkien kannattaisi nyt mennä katsomaan Viimeinen taistelu Veenuksesta. Se on semmonen vajaa parikymmentä minuuttinen, olisiko vartin verran, kestää lyhäri, joka on oikein mainio avaruuselokuva. Se oli sitä paitsi Trash Videon Skifi-trilogian ensimmäinen osa. Myöhemmät osat, The Revenge of the Earthquake ja sitten oli Champions of Space, tuli sitten pari vuotta aina myöhemmin. Ja niissä on myös paljon efektejä ja kenties niistäkin voisi jonkun efektin purkaa jossain vaiheessa tässä ohjelmassa. Mutta tässä oli tämän kerran ajatukset ja selitykset ja kaikki semmoset. Nyt siirrytään sitten kommentointiin ja jakamiseen ja kaiken näköisiin jälkituotannollisiin systeemeihin. Toivottavasti saan palautetta ja kysymyksiä ja ehdotuksia jatkojaksoista, niin voidaan sitten taas jatkaa efektien tekemistä. All right. Kiitoksia, näkemiin!